Ja täällä ollaan Järvenpään kirkonmäellä ja tässä vieressäni on Järvenpään seurakunnan diakoni Keijo Ruuskanen. Terve. Terve. Me ollaan tänään juttelemassa täällä Järvenpään seurakunnan diakoniasta ja hieman diakonian vapaaehtoistoiminnasta. Mutta ehkä on hieman syytä avata ensin alkuunsa, että mitä tarkoitetaan diakonialla? Diakonia on Jumalan rakkauden välittämistä ja ihmisten auttamista. Ihmisten auttaminen tarkoittaa henkistä, hengellistä, taloudellista ahdinkoa. Mitä sun tehtäviisi diakonina kuuluu Järvenpään seurakunnassa? Teen vapaaehtoistyötä, yhdistän vapaaehtoisia ja avun tarvitsijoita kohtaamaan toisensa, lyhyesti sanottuna. Ja teen vastaanottotoimintaa, olen mukana palveluissa puhelimessa ja yleistä diakoniatyötä teen myös. Diakonian kenttä on varmasti hyvin laaja myöskin ihan näin paikallisseurakunnassa niin kuin Järvenpään seurakunnassa. Kuinka paljon on Järvenpään seurakunnassa on diakoniatyöntekijöitä? Meillä on 6 työntekijää, joista yksi on johtava viranhaltija. Ja sen lisäksi Järvenpään seurakunnan diakonian puolella toimii lukematon määrä myöskin vapaaehtoisia, eikö näin? Joo, tällä hetkellä noin 90 on diakonian vapaaehtoista. Vapaaehtoistyöhön liittyen Järvenpään seurakunta on järjestämässä tällaista syystunnelmia koulutuspäivää diakonisesta vapaaehtoistyöstä kiinnostuneille ja siinä vapaaehtoistyössä jo toimineille Vanhan kirkon salissa. Se on lauantaina 3. päivä syyskuuta kello 10:14. Mistä tässä päivässä on kyse? No, päivässä pohditaan oikeastaan auttamisen iloa ja voimavarojen säilyttämistä. Että vapaaehtoistyö on kuitenkin, kun puhutaan vapaaehtoistyöstä, voitaisiin puhua vapaaehtoistoiminnasta, aktiivisesta toiminnasta seurakuntaelämässä, niin kyse on siitä auttamisen ilosta ja riemusta, miten se ylläpidetään ja säilytetään. Järvenpään seurakunnan diakoni Keijo Ruuskanen, minkälaisia omia henkilökohtaisia visioita sinulla on Järvenpään seurakunnan vapaaehtoistoiminnan suhteen? Itse ajattelisin niin, että seurakunta olisi paikka, minne olisi hyvä tulla. Eli voisi tulla sellaisena kuin on ja osallistua sillä tavalla siihen seurakuntaelämään. Meillä jokaisella on omia lahjoja, mitä me voidaan antaa lähimmäisille. Ja toisaalta minun mielilauseeni on, että antaessaan saa myös itse.